Melkein viikon on jo saanut lämmittää keittiöhella. Tulee aivan ihana lämpö tänne koko alakertaan. Kaunis aamu. Tässä on nyt ollut hallaöitä. Muutama. 1 aste oliko toissapäivänä ja nyt tänään lauantaina niin on kanssa ollut ihan siinä just nollan alapuolella. Aurinko paistaa ja heti alkaa lämpiämään. Tomaatit sai väistyä ja pikkukaverit pääsi tänne. Pavut sai vielä jäädä. Nää ei ole edes kukkinut, niin eihän niistä mitään tule. Ja sitten tomaatteja yritin nyt tunkea joka paikkaan, että tänne jäi nyt 2. Ja tietenkin kun tämä emokana tuli tänne ensimmäisen kerran, niin hän hyppäsi tuohon papulaatikkoon ja meni kylpemään. Että siinä on hänellä koristeellinen kylpypaikka. Kyllä ne tähän taas tottuu olemaan. Tässä on nämä minun kovan onnen avomaakurkut, niin kuin olen kertonut tuossa aikaisemmilla videoilla, niin ne on nyt 3. taimet
mitkä onnistu. Ja nyt viime yönä 22. elokuuta niin meillä oli ensimmäinen pakkasyö. 1 aste oli hallaa. Ja nyt otin päiväksi nämä harsot pois. Ja kyllä tuntuu, että ihan ok. Onneksi oli harsot. Varmaan jos ei olisi ollut, niin olisi jostain kohtaa vähän nipistänyt. Mutta nyt näyttäisi olevan kyllä kunnossa. Hyvä niin. Siinä on Jukka hakenut ja perunoita, eli vaan perunoiden keitto on sitten. Ja taas tulee vettä. Tänään on tullut kyllä monta kertaa vettä. Syksy tulee. Valitettavasti. Täällä kesäkeittiössä jälleen säilöntöhommissa. Tänään keräsin nyt ensimmäisen pienen erän avomaakurkkuja. Ja kaikkihan on nyt vähän tänä vuonna myöhässä. Mutta pääsenpähän ainakin jotenkin alkuun. Tässä on kurkut. Aika pieniä, mutta parempi pienet kuin liian isot. Sitten siinä on omaa tilliä ja mustaviinimarjalehtiä. Käytän tätä kapsin säilötettä. Etikkaa ja sokeria. Ja nyt kohta laitan tuossa kaasulla liemen kiehumaa. Päästään hommiin. Ajattelin, että kun nämä on niin pieniä, niin vaan pituussuunnassa halkasta. Enkä viipaloisi sen kummemmin. Ja niin kuin tässä kapsin ohjeessa sanotaan, että pitäisi vähäksi aikaa laittaa ne kurkut sinne kuumaan liemeen niin kuin 2 kertaan, niin sitä en ole koskaan tehnyt. Ja ihan hyviä tullut, tosi hyviä ja säilyivät ihan mainiosti yli vuoden, ellei tule syötyä aikaisemmin. Mutta nyt vaan hommi. Ei tullut kuin 1 purkki, mutta alkuhan se on tämäkin. Viime vuonna oli silleen, että ei tullut kyllä kauheasti, että se oli harmittavaa. Kyllä nyt meille riitti koko talveksi, mutta sitähän voisi tehdä vaikka kuinka paljon, se on niin hyvää. Noin, ja sitten vaan suljetaan ja sitten maakellariin säilytykseen. Toinen keruu avomaakurkuista. Nyt on vähän enemmän kuin viimeksi. Mutta vielä siinä olisi alkuja tulossa, että pitää toivoa ainakin, että päivät olisi lämpöisiä. No niin, toinen säilymispäivä kurkkujen osalta menossa. Taas sain 2 kiloa. 2 kiloa lisää ja täällähän on ollut tosi kylmät yöt nyt. Onko 2 hallayötä ollut ja sitten muutama nollan tienoissa, niin mullakin on nyt sitten ollut yhdessä kurkkumaassakin on 3-kertaiset harsot ollut, että saisin ne sieltä säilytettyä. Toivottavasti onnistuu. Kyllä me joka kesä ollaan kyllä saatu tästä omalta hyötymaalta niin koko talven kurkut. Ja mehän syödään sitä talvella, voi sanoa, että melkein joka päivä. Meillä tätä kurkkua niin suunnilleen semmoinen 50 metriäkö meillä olisi sitä, jos riveissä ajatellaan, että ne on niin kuin yhdessä rivissä. Että kyllähän ne aika isot alat on, mutta parempi se kun on tilakerta, niin on varmistaa sitten, että meneekö se vaikea saada yhdellä kädellä. Pitää ottaa toinen käsi apuun. Niin,
hyvä varmistaa se saatavuus, koska tää on niin haluttua, punajuuret ja kurkut, niin helpompi tulla liian kanssa toimeen kuin liian vähän. No niin, nyt tuli oikein kunnon sadekuuro. Ihan yllättäen, oli tosi lämmintä tossa kun tulin tänne. Ja tämmöstä, se on Suomen kesä. Vesihän oli semmoinen melkein 28 astetta ja nyt se on enää 14, että on se aikamoinen pudotus. Syksy tulee. Ja oli siinä. Tuli losot sahattua. Eli tässä tukkivannessahalla kun sahataan lautaa ja lankkua, niin siitähän tulee aina näitä pintalautoja, eli losoja. Ja ne minä pinon suoraan tähän telineeseen niin paljon kuin mahtuu. Ja sitten nämä on nyt kuivunut tässä yli kesän. Tässähän oli 5-6 viikkoa 30 ja aurinko paahto ja tuulta aina välillä, niin nehän on täysin kuivia. Ja näistä tulee puita aivan valtavasti. Hyviä keittiöhellaan ja sitten tuonne saunan kiukaan. Tässä tulee monta kottikärryllistä polttopuuta. Näin minä olen tehnyt joka kesä ja tästä telineestä ne on helppo sahata pätkiksi. Avasin siinä tänään tuon ulkoluukun kanssa, että voisivat mennä tuohon aidatulle pentuturvalliselle alueelle, mutta emo kävi 2 kertaa katsomassa, mutta ei ainakaan vielä ollut valmis viemään lapsia sinne. Tänään on niin lämmin päivä nyt, että hyvin voisivat mennä.
Kaikki 7 on ihan hyvinvoivia. Tuli vähän leikattua näitä tomaatteja. Nyt täytyy välillä lopettaa ja mennä kahville, ettei leikkaa liikaa. Poistin nyt ensimmäiset varkaat vasta nyt, niin kuin mä oon tehnyt. Ja sitten poistin noiden kukkaterttujen edestä. Poistin lehtiä. Kaikkia isoja ylimääräisiä oksia poistin. Täytyypä jatkaa vaikka huomenna. Ei ole paljon valkosipulia tänä vuonna, mutta ehkä nämä on sitten sitäkin parempia. Sain aloitettua mustikan keruukin. Ensimmäinen ämpäri kerätty.